Suomalaiset vaihtoivat keskinkertaiseen ranskalaiseen torjuntahävittäjään venäläisen moottorin ja saksalaisen konetykin. Mörkö Morane osoittautuu yllättäen ihan kelvolliseksi sotakoneeksi. Se olisi ollut jatkosodan ratkaisutaisteluiden toiseksi paras hävittäjäkone, mutta muiden kiireiden vuoksi koneen potentiaali huomattiin vasta liian myöhään. Videon teknisenä asiantuntijana on toiminut Matti Rannikko. Morane Saulnier suunnitteli 1930-luvun puolivälissä Ranskan ilmavoimille uudenmallisen hävittäjäkoneen. MS-405 ja sen varsinainen tuotantoversio MS-406 oli rakenteellisesti varsin moderni yksitasoinen hävittäjäkone, joka oli varustettu sulitulla ohjaamolla ja sisäänvedettävillä laskutelineillä. Kone oli varsin ketterä ja mukava lentää, mutta torjuntahävittäjänä korkeintaan keskinkertainen. Morane oli selvästi parempi kuin edeltäneet kaksitasot, mutta jäi jälkeen huippunopeudessa ja etenkin nousunopeudessa saksalaiselle Messerschmitt 109. Nokalla oleva 20-millinen Hispana-Suizan konetykki oli varsinainen murheenkryyni. Kone oli ammuttaessa rekylin vuoksi epävakaa ja ase jumitti herkästi. Ranskalaiset yrittivät selvittää ammussyötön ongelmia, mutta aika loppui kesken, kun toinen maailmansota alkoi. MS-410 oli koneen kehitysversio, jossa asetuksena oli 4 siipikonekivääriä tai 1 konetykki. Kone oli hieman nopeampi kuin edeltäjänsä, mutta silti ei pärjännyt Messerschmitteille. Morane Saulnier 406 eri malleineen oli Ranskan tärkein hävittäjäkone Saksan hyökätessä länteen keväällä 1940. Puolustuksellisessa roolissa se toimi ihan ok, mutta häiriöherkän aseistuksen vuoksi sillä oli vaikeuksia saada ammuttua vihollisia alas. Saksalaiset kuitenkin tuhosivat enemmän Morane Saulniereita maassa lentokentilleen kuin varsinaisissa ilmataisteluissa. Syksyllä 1939 Suomen ilmavoimien kalustotilanne oli vaatimaton. Talvisodan alla ja sen aikana lisäkoneita yritettiin ostaa, lainata, kärjätä ja varastaa mistä ikinä vain irti lähtee, mutta koko Eurooppa oli sukeltamassa suursotaan, joten asehankinnat olivat kiven takana. Yksi Suomea avustaneista maista oli Ranska, joka käytännössä lahjoitti Suomelle ison määrän ensimmäisen maailmansodan aikaista tykistökalustoa, joka tuli suureen tarpeeseen. Ranska myös toimitti Suomelle 50 Morane Saulnier 406 hävittäjää, joista vajaa 30 saapui maahan ja muutama kerkesi tositoimiin juuri ennen välirauhaa. Välirauhan aikana Suomi käytännössä keskitti aseostoksensa Saksaan. Saksan sotasallisvarastolta saatiin ostettua muun sotakaluston ohella 60 Morane Saulnier hävittäjää. Koneet saapuvat Suomeen pienissä erissä vuosien 1940 ja 1942 välisenä aikana. Mitään priimaa Saksa ei suomalaisille myynyt, ja Suomi oli varsin nuuka ostaja. Koneiden kunto vaihteli heikosta välttävään ja kokoonpanokin oli mitä sattuu. Pääosa oli 406-mallia, mutta monessa oli 410-mallin siipi, jäähdytin tai muita osia. Koneista puuttuu varusteita, niissä oli erimerkkisiä radiolaitteita ja konekiväriasestus tuntui olevan mitä vain ikinä oli siipiin saatu mahdutettua. Suomalaisten kokemukset Moranista vastasivat aika pitkälle, mitä ranskalaisetkin koneesta sanoivat.
Lentokoneena Morani oli ihan ok, eli ei mitään erityistä moitittavaa. Huippunopeus ja etenkin nousunopeus olisi saanut olla parempi, mutta suurin ongelma oli aseistus. Kaartataistelussa Moraneella pärjättiin hyvin punakoneita vastaan, mutta sillä oli vaikeuksia saada ammuttua vihollisia alas. Pääase jumitti usein ja siipikonekivärien teho ei riittänyt vihollisten tuhoamiseen. Suomessa kokeiltiin erilaisia aseita häiriöherkän 20 millin konetykin tilalla. Näistä 12,7 millin Colt osoittautui kaikkein käyttökelpoisimmaksi. Teoreettinen tulivoima putosi, mutta saatiin sentään varmemmin kuulaa vihollisen suuntaan. Moranen monimutkainen tekniikka vaati paljon huoltoa, mikä aiheutti kenttäolosuhteessa ongelmia. Koneet olivat vielä keskenään erilaisia, eli niiden pitäminen lentokuntoisena vaati kohtuuttoman paljon työtä. Jatkosodan alkaessa heinäkuussa 1941 Moranella pärjäsivät ilmataistelussa punailmavoimia vastaan, mutta sodan jatkuessa viholliskoneiden ja lentäjien taso parani. Hiljalleen Moranit alkoivat olla ilmataistelussa enenevissä määrin vastaanottavana osapuolena. Loppuvuodesta 1942 eteenpäin Moraneja käytettiin lähinnä tiedustelukoneena, omien pommikoneiden saattajina ja satunnaisissa maataistelutehtävissä. Suomen ilmavoimat operoi sodassa nätisti sanottuna kirjavalla kokoelmalla erilaisia koneita. Huoltoorganisaatio oli kovilla yrittäessään pitää lentävän kaluston jotakuinkin lentokuntoisena. Ja ettei sodan pyörittäminen olisi liian helppoa, niin ilmavoimien johdossa oli jakauduttu keskenään riiteleviin leireihin, jotka kiistelivät mihin vähiä resursseja kannattaisi keskittää. Ilmavoimien komentajan jääkärikenraali Jarl Lundqvistin mielestä ilmavoimien tärkein tehtävä oli tuottaa pommikoneella tuhoja viholliselle. Hänen johdollaan 30-luvun merkittävin lentokonehankinta olivat olleet brittiläiset keskiraskaat Blenheim-pommikoneet. Äänekkään vastustaja oli majuri, myöhemmin eversti Richard Lawrence, joka arvioi, että pienen Suomen voimavarat eivät kuitenkaan riitä kovin offensiiviseen pommitustoimintaan. Lawrence oli itse hävittäjälentäjä, joten hänen mielestään Suomen pitäisi panostaa nimenomaan puolustuksellisempiin hävittäjätaktiikoihin. Valtion lentokonetehdas perustettiin 1920-luvun alussa, jotta Suomi saataisiin omavaraisemmaksi lentokoneiden suhteen. Suomi oli vielä teollistumisen alkutaipaleella, eli tehtaan tuotanto oli lähinnä yksinkertaisia harjoituskoneita ja ostettujen lisenssikoneiden kokoamista. Sota-aikana lentokonetehtaan vähiä resursseja revittiin moneen suuntaan. Lisenssivalmistuksen lisäksi ostettuja ja sotasalliskoneita muutettiin suomalaiseen varustukseen, käytössä olevia koneita korjattiin ja huollettiin. Pahimpaan aikaan melkein puolet hävittäjäkalustosta jonotti korjaamoaikaa, sillä kalliiden ja ilmavoimien komentajan mielestä tärkeämpien pommikoneiden vauriokorjaukset menivät työjonon kärkeen. Perustyön lisäksi ilmavoimilla ja valtion lentokonetehtaalla oli useampi rinnakkainen kehitysprojekti, jossa kehitettiin omia lentokonetyyppejä. Suunnitelmat olivat pääpiirteissä ihan asiallisia, mutta etenkin moottori oli ylipääsemätön pullonkaula. Kehitystyö eteni niin hitaasti, että ne olivat teknisesti vanhentuneita jo koelentovaiheessa. Lawrence oli ehdottanut jo keväällä 1941 Morane-Saulnier-moottorien vaihtamista sotasaalis Klimov 103:iin, mutta se hautautui kiireellisempien hankkeiden alle, kun tehtaan työpanos meni muun uuden lentokonekaluston käyttöönottoon. Ajatus ei kuitenkaan kokonaan unohtunut, sillä muutos vaikutti muuten lupaavalta idealta. Klimovin moottori oli teknisesti jatkokehitelmä alkuperäisestä Hispana-suitsasta,
eli moottorin vaihdos ei olisi ollut mitenkään ylipääsemätön urakka. Morane-Saulnierien rintamatappiot alkoivat kasvaa loppuvuodesta 1942, joten Lorenz vaati, että joko niiden moottorit päivitetään parempiin tai kone vedetään kokonaan rintamakäytöstä. Selvitystyö käynnistyi kiireellisenä ja keväällä 1943 valmistui ensimmäiset prototyypitkin. Voimanlähteeksi valittu vielä tehokkaampi Klimov 105-moottori istui Moraneen nätisti ja koelento vaikutti oikein lupaavalta. Yksi tavoite oli helpottaa huoltohenkilökunnan työmäärää, kun Morane-Saulnierien sekalaiset varustelut saataisiin yhtenäistettyä. Alkuperäinen työnimi oli Laggi Morane. Hevosmiesten tietotoimiston mukaan kone sai kutsumanimensä, kun asentaja katseli koneen rullaamista testilennolle ja totesi: "Toi uusi moottori myrisee kuin mörkö." Helppo ymmärtää, että tuollainen nimi tarttui käyttöön kuin terva. Koneen virallinen merkintätapa oli MSV, jossa V tarkoittaa sanaa venäläinen. Suurin haaste oli moottorin ylikuumeneminen, mutta ongelma ratkesi Saksasta ostetulla Messerschmittin jäähdyttimellä. Muutostyö oli lopulta varsin yksinkertainen ja, mikä tärkeintä, myös edullinen. Klimovin moottori uudella jäähdyttimellä ja pakosarjoilla, pääaseeksi Mersusta tuttu 20 millin konetykki, siipiaseistuksena 2x7,5 millin konekiväärit. Moottorien hankinta ei ollut samanlainen pullonkaula kuin muissa valtion lentokonetehtaan hankkeissa. Neuvostoliiton ilmavoimat olivat ystävällisesti toimittaneet Suomen maaperälle kohtuullisen määrän Klimov 105 moottoreita näytteeksi, osa niistä oli ihan ehjiäkin. Pääosa mörköjen moottoreista ostettiin kuitenkin Saksan sotasaalisvarastolta. Muutosprojekti alkoi huhtikuussa 1944 ja viimeinen kone valmistui maaliskuussa 1945. Kaikkiaan 41 käyttökelpoisinta konetta muutettiin mörkömoraneeksi. Vain muutama kone kerkesi jatkosodan viimeisiin taisteluihin Kannakselle heinäkuussa 1944. Möröllä ehdittiin kuitenkin saada 3 ilmavoittoa. Ylikersantti Lars Halttinen ampui alas yhden Jak-9 ja 2 Air Cobraa. Lapin sodassa Möröllä lennettiin jonkin verran tiedustelutehtäviä, mutta ei käyty ilmataisteluja. Ilmavoimat luopui mörkö-Moranen käytöstä 1950-luvun alussa. Koneen taistelukyky parani päivityksellä merkittävästi, mutta ongelmiakin toki oli. Runko ei oikein kestänyt kasvavia tehoja, koneessa alkoi nopeasti esiintymään rasitusvaurioita. Eli mörkö-Morane oli ihan hyvä hätäratkaisu akuuttiin konepulaan, mutta kovin pitkäaikainen ratkaisu se ei olisi ollut. Valtion lentokonetehtaan kehityshankkeesta kaikkein parhaaksi osoittautui se, johon panostettiin kaikkein vähiten. Mörkö-Morane olisi ollut jatkosodan toiseksi paras hävittäjä heti Messerschmittin jälkeen, mutta se tilaisuus tuli ja meni. Toisaalta konemuunnos ei olisi ollut läheskään yhtä hyvä ilman Messerschmittin konetykkiä ja moottorin osia. Saksa myönsi niille vientiluvan vasta varsin myöhäisessä vaiheessa. Konetta pidettiin Suomessa ilmeisesti hyödyllisenä, sillä ylijääneitä M105-moottoreita varastoitiin 10 vuotta viimeisen lennon jälkeen. Yksi kanavan katsoja huomasi aikaisemmasta videosta, että vesikkovideon romutusmyynti-ilmoituksessa kaupiteltiin myös 60 kappaletta Hispan-Suitsan M105 lentokonemoottoria. Mörkö-Moranesta on harmillisen vähän mitään dokumentteja tallella. Muutos tehtiin melkeinpä käsikopelolla,
ja ne vähätkin rakennepiirrokset dumpattiin kaatopaikalle, kun vanha lentokonetehdas Tampereen Pirkkalassa lopetti toimintansa. Historioitsijoita kiinnostaisi esimerkiksi kovasti tietää, miten se Messerschmittin 20-millinen konetykki oli sijoiteltu moottorin lomaan. Eli jos jonkun ullakolta tai piirongin laatikosta löytyy koneeseen liittyviä ohjekirjasia, piirroksia tai edes muistiinpanoja, niin ottakaa ihmeessä yhteyksiä. Toimitan tiedot mielelläni eteenpäin.